Kiitoksia. No, hyväksyt tässä silloin, kun on niin hyvä puhe, varmaan vahvoilla vähän pitempi. Kiitos, Jipe. Ja nyt varmaan me kuunnellaan Maite Mola. Bienvenida, Maite, una vez más. Y aquí el micrófono es todo tuyo. ¿Quieres hablar? No, yo ok, perfecto. Bueno, pues buenas tardes. Voy a intentar ser muy breve porque con traducción, si no, se hace un poco pesado. Ilta, yritän puhua lyhyesti, koska aika raskasta muunneltavan se on tulkauksen kerran. Entonces voy a ser breve porque luego además, como tenemos un debate, pues quizás en el debate sea más sencillo, bueno, pues preguntas y respuestas en vez de un discurso largo y torturar aquí a la compañera traductora. Ja sen lisäksi tässähän on vielä keskustelua tämän jälkeen, ehkä sekin on helpompi toteuttaa niitä kysymyksiä, kommentteja, eikä kiduttaa tulkkia vieressä. Bueno, quisiera en primer lugar agradecer al Partido Comunista de Finlandia por esta invitación. Ensinnäkin kiittäisin Suomen kommunistista puoluetta kutsusta tänne. Y decir también que me ha gustado mucho la intervención de Tarja. Ja haluan myös sanoa, että Tarjan puheenvuoro, siitä tykkäsin kovasti. También la de Jukka Pekka. Lo que pasa es que yo ya había hablado con él ayer de lo que él iba a exponer y por tanto lo de él me ha resultado menos novedoso, pero me ha parecido importantísima la intervención de Tarja. Eli Tarjan puheenvuoro oli kyllä erittäin tärkeä ja samoin voin sanoa Jukka Pekka vai Juhatka. J.P. puheenvuorosta, että siitä olemme keskustelleet jo aikaisemmin, siinä ei tullut minulle mitään niin paljon uutta. Bueno, voy a empezar, voy a hacer tres apartados muy breves. El primero referente al feminismo y al tema de mujer en Europa. Eli mulla on tässä kolme pääteemaa. Ensimmäinen olisi feminismi ja nainen Euroopassa. Bueno, desde luego, escuchando a Tarja, tengo que deciros que si en vez de ser finlandesa hubiera sido española, la intervención habría sido prácticamente la misma. Ja täytyy nyt sanoa tässä Tarjaa kuunneltua, niin että jos Tarja olisi ollut espanjalainen eikä suomalainen, niin tämä puheenvuoro olisi ollut täsmälleen sama. Lo cual me ha sorprendido bastante. Tengo que decir que me ha sorprendido, porque no pensaba que podíamos coincidir tanto en dos países teóricamente con una situación económica tan distinta. Ja tämä kyllä yllätti minua, koska en ajatellut, että kaksi maata, jotka on niin erilaisessa taloudellisessa tilanteessa, että löytyisi näin paljon yhteistä. Pero tengo que deciros que exactamente igual que en Finlandia, en España, las mujeres, entre el tema de la maternidad y el tema de los cuidados a mayores y a discapacitados, hay una vuelta enorme de la mujer a casa, al hogar. Ja mun täytyy kyllä sanoa teille, että ihan samoin kuin Suomessa, niin myös Espanjassa naisten osalta tämä äitiyskysymys ja lisäksi sitten vanhusten ja vammaisten hoitokysymys, niin siinä on tultu samanlainen paluu takaspäin. Quizás la única diferencia, o sea, por tanto no voy a hablar de eso, era uno de los temas que tenía yo también para comentar. Quizá la diferencia sea que la mayor parte de las mujeres que en España están volviendo al hogar en general, no son mujeres demasiado preparadas intelectualmente. Quizás esa sea la mayor diferencia. Mulla oli tästä tarkoitus puhua muutenkin, mutta sanoisin, että ehkä se ainoa ero tässä nyt on, että niistä naisista, jotka Espanjassa palaa siis kotiin, hoivatyöhön, niin suurin osa heistä ei ehkä ole korkeasti koulutettuja. Bueno, y cuando digo España, Grecia, Italia, Portugal, etc. Ja kun mä puhun Espanjasta, niin voi siis saman tien sanoa, että ihan samoin Italia, Portugal, Kreikka ja niin edelleen. La situación es prácticamente la misma. Puede cambiar alguna cifra en el paro, puede cambiar alguna cifra en la edad en el que las mujeres vuelven al hogar, pero la situación es prácticamente idéntica en todo el sur de Europa y peor aún en los países del este. Ja tilanne on siis kyllä ihan sama. Luvut voi tietysti vaihdella, että mikä on työttömyysprosentti tai missä iässä naiset palaa sitten kotiin työhön, mutta tilanne on siis sama koko etelässä ja ehkä vielä pahempi idässä.
que es peor en los países del este, porque en los países del este nunca se llegó a las cotas de igualdad que se llegó en los países del sur, y por tanto las mujeres todavía están en mayor retroceso de lo que estábamos en el sur. Ese es el motivo fundamental. Ja tästä, että miksi se tilanne on vielä pahempi idässä, niin on se, että koskaan ei siellä oikeastaan päästy samoihin lukuihin kuin Etelä-Euroopassa kuitenkin päästiin. Nosotros y nosotras, a nivel de partido de la izquierda europea, lo que estamos insistiendo muchísimo con el tema de los cuidados, del trabajo, del mercado laboral, estamos insistiendo mucho en el tema de los servicios públicos. Ja mitä me eurooppalainen vasemmisto painotetaan kovasti silloin, kun puhe on hoivatyöstä, työstä, työmarkkinoista, on tietysti julkiset palvelut. Por dos motivos fundamentales. Primero, porque efectivamente los servicios públicos se deberían encargar de los cuidados. No, ja kaksi syytä siihen on, eli ensinnäkin vastuu hoivatöistä pitäisi olla julkisilla palveluilla. En España ha habido y existe todavía una llamada ley de dependencia que permitía que profesionales de cuidados cuidaran ancianos, a discapacitados, etc. Espanjassa on ollut ja se on edelleen olemassa sellainen laki, joka koskee siis toisista riippuvaisten ihmisten elämää, ja sen lain avulla siis on ammattilaiset ollut hoitamassa vanhuksia, vammautuneita. Ley que evidentemente, debido a la situación económica, está completamente paralizada. Ja se laki on kyllä tällä hetkellä, voi sanoa, niin kuin, että aivan halvaantunut, ja sehän johtuu tästä taloudellisesta tilanteesta, mikä nyt on. Pero nos permitió, durante el periodo que la ley se aplicó, no era maravillosa, pero era interesante, nos permitió salir en masa al mercado laboral. Ja, mutta silloin kun se laki on ollut niin kuin toimiva, ei sekään nyt mikään ihmeitä tekevä asia ole, mutta kuitenkin siitä oli se hyöty, että me naiset päästiin siis joukolla työmarkkinoille. Y en segundo lugar es importantísimo también para las feministas, para las mujeres, la potenciación de los servicios públicos, porque mayoritariamente los servicios públicos están atendidos por mujeres, quitando el transporte y tal, pero educación, salud, etcétera, hay muchas mujeres, muchos puestos en el mercado laboral. Ja toinen syy, miksi se on tärkeää meille feministeille ja naisille, on tietysti se, että julkisista palveluista huolehtii suurelta osin naiset, ehkä nyt joku logistiikka, liikenne pois lukien, mutta kasvatus, terveyssektori, työntekijät on suurelta osin naisia. Por tanto, a nuestro entender, esto es una reivindicación europea y feminista, la de la defensa de los servicios públicos. ¿Cómo se dice reivindicación? Puolustus, eli puolustetaan. Es que no se me ocurre otra palabra. Sí, joo. Eli se on, että puolustetaan samalla tavalla. Petición fuerte o algo así. De las feministas. Sí. De las mujeres, sí. De las feministas, de la izquierda en general. Es una petición de las más importantes, la defensa de los servicios públicos a nivel europeo. Es una cosa que nos es común. Eli tämä asia on niin kuin vasemmistolle, naisille, feministeille yhteinen tärkeä asia, jota pitää puolustaa siis koko Euroopan tasolla. Kyllä. Muy rápido ahora, bueno, daros varias malas noticias respecto a la situación de la mujer en el conjunto de Europa y en el sur en particular. Ja nyt vielä sitten, kun on saatu niin paljon huonoja uutisia siitä, mitä tulee naisen asemaan Euroopassa ja erityisesti etelässä. Bueno, la primera mala noticia es que ha aumentado la violencia hacia las mujeres, la violencia de género, pero se denuncia menos. Ensimmäinen huono uutinen on se, että väkivalta naisia kohtaan on kasvanut, mutta rikosilmoituksia tehdään vähemmän. Porque al haber un brutal paro entre las mujeres, muchas mujeres prefieren vivir con su maltratador porque no tienen ninguna opción
de encontrar un puesto de trabajo en el mercado laboral y en muchos casos tienen hijos. Ja koska naisten työttömyysprosentti on niin suuri, niin siinä käy niin, että monet naiset sitten mieluummin jää asumaan ja elämään sen pahoinpitelijän kanssa, koska he ajattelevat, että he eivät voi löytää työtä ja lisäksi monesti sitten on vielä lapsetkin siinä mukana. Y además añado que las casas de acogida, que llamamos nosotras, donde van las mujeres maltratadas en Portugal, en Italia, en Grecia, en España, prácticamente están todas cerradas. Ja lisäksi vielä sitten turvakodit, joista pahoinpidellyt naiset pois hakea suojaa, niin Kreikassa, Italiassa, Espanjassa ne on käytännössä suljettu. Con lo cual, ya os he dicho que eran malas noticias. Con lo cual, la lucha contra la violencia hacia las mujeres ahora mismo está en primera línea en todos los países del sur y del este de Europa, porque no solo aumenta, sino que no se denuncia, con lo cual, pues parece encima que la violencia está disminuyendo. Ja nyt tämä taistelu naisiin kohdistuvaa väkivaltaa vastaan täytyy olla niin kuin ensisijaisen tärkeää Etelä-Euroopassa ja Itä-Euroopassa, koska jos sitä on yhä enemmän, mutta siitä ilmoitetaan yhä vähemmän, niin sehän tarkoittaa sitä, että näyttää siltä niin kuin se määrä vähenisi. Obviamente está documentado y está documentado hasta por los propios gobiernos, ayuntamientos, etc. No somos las mujeres o la izquierda la que lo decimos, sino que está perfectamente documentado con datos. Mutta siis tästä on dokumentteja hallituksella, tästä on kaupungeilla, kunnilla tietoa, että se ei ole vaan, että me feministit tai naiset sanottaisiin, että näin on. Otro problema fortísimo está siendo el derecho al propio cuerpo, concretamente el tema del aborto. Ja vielä toinen ongelma, joka on hyvin tärkeä, on se, että onko oikeus omaan vartaloon, ruumiiseen, ja siis konkreettisesti aborttikysymys. Se está en España, se ha cambiado la ley del aborto, que ya era mala, pero que ahora todavía es peor, porque las menores de 18 años tienen que pedir permiso a padres o tutores para poder abortar, con lo que eso implica de peligro hacia la vida de las chicas estas, porque van a seguir abortando. Ja Espanjan aborttilaki, jos se jo ennestään oli huono, niin nyt ollaan vielä menossa huonompaan suuntaan, koska alle 18-vuotiaiden täytyy pyytää aborttia varten lupa vanhemmilta taikka huoltajilta. Ja sitähän se tarkoittaa, että se aiheuttaa näille nuorille tytöille sitten vaaran, koska joka tapauksessa abortteja tehdään. Pero fijaos que en un país como Suiza, no es España, ni Italia, ni Grecia, un país como Suiza, se hace un referéndum en un cantón para decidir si los abortos se pueden seguir haciendo en la sanidad pública o solo en la privada, porque la mujer que quiere abortar que lo pague. Ja huomatkaa tämmöinen seikka, nyt ei puhuta Italiasta eikä Kreikasta eikä Espanjasta, vaan sellaisessa maassa kuin Sveitsissä yksi kantoneista järjestää kansanäänestyksen siitä, että päätetään, että voiko julkisessa sairaanhoidossa tehdä abortteja vai kuuluuko aborttien teko vaan yksityiselle sairaanhoidolle. Ajatellaan, että jos nainen haluaa abortin, niin maksakoon siitä. Ja ahora voy a daros una buena noticia. Y es que ha habido un fortísimo movimiento de protesta contra estos hechos en toda Europa. Ha habido manifestaciones prácticamente en todas las ciudades de Europa por el derecho al aborto en España, en Suiza, etc. Esa es la buena noticia. Mutta nyt mulla onkin sitten hyvä uutinen kerrottavana, että tämä on kyllä herättänyt semmoisen kovan protestiliikkeen koko Euroopassa. Ja kaikissa mahdollisissa kaupungeissa on ollut mielenosoituksia siitä, että täytyy olla oikeus aborttiin, siis Espanjassa, Sveitsissä, muuallakin. Y otra buena noticia es que el día 7 de noviembre va a haber en Madrid una enorme manifestación de mujeres y hombres que van a ir de todos los puntos de España y de fuera contra la violencia hecha a las mujeres.
Ja toinen hyvä uutinen on, että 7. päivä marraskuuta Madridissa järjestetään valtava mielenosoitus, johon osallistuu miehiä ja naisia ympäri Espanjaa ja muualtakin sukupuolistunutta tai naisiin kohdistuvaa väkivaltaa vastaan. Y para ir terminando, deciros que realmente en este momento, a nivel europeo general, los colectivos de mujeres más sensibles, más delicados, que sufren más problemas, son las jóvenes y las migrantes y las inmigrantes. Ja lopuksi sanoisin, että tällä hetkellä Euroopan tasolla ne naisryhmät, jotka on kaikista heikoimmilla, jotka eniten kärsii ongelmista, on nuoret naiset ja siirtolaiset. Por tanto, todos en Finlandia, en España, debemos de tener en esa sensibilidad especial hacia nuestras jóvenes y hacia, habéis hablado de gitanos antes, gitanas, migrantes, porque el mercado de la carne, de la prostitución, el tráfico de órganos, hay muchos peligros reales hacia esos dos colectivos en concreto. Ja nyt meidän kaikkien miesten ja naisten Suomessa ja Espanjassa täytyisi olla erityisen herkkiä näiden ryhmien tilanteille. Nuoret naiset, siirtolaiset, täällä mainittiin mustalaisnaiset tai romanit, koska siis elinkauppa, ihmiskauppa, prostituutio, kaikki merkitsee suurta vaaraa heille. Y ya para ir terminando, quisiera ya hablar al final, un poco más en general, y decir, efectivamente, lo ha dicho GP antes también, es importantísimo trabajar en una perspectiva de unidad, no sé si solo de la izquierda o más general todavía, pero de progresistas, que no podemos admitir este tipo de situaciones. Ja sitten jos vielä sanoisin yleisemmällä tasolla, mihin JP:kin tässä viittasi, on äärimmäisen tärkeää, että olisi sellainen näkökulma tähän yhteistyöhön, että sitä pystyttäisiin tekemään yhdessä tosiaan, eikä edes pelkästään vasemmistovoimat, vaan ylipäätään edistykselliset voimat. Es el momento de mirar lo que nos une, no lo que nos separa. Silloin täytyy katsoa sitä, että mikä meitä yhdistää, ei sitä, että mikä meitä erottaa. Porque estamos con un problema fortísimo de lucha de clases. Y las que más perdemos somos las mujeres en este conflicto. Koska tässä me kohdataan siis äärimmäisen kova ongelma, luokkataisteluun liittyvä ongelma, josta eniten kärsitään me naiset. Por tanto, tanto a nivel local, regional, nacional o europeo, es fundamental la unidad. Se tarkoittaa sitä, että niin paikallisella, alueellisella, kansallisella kuin eurooppalaisella tasolla tärkeintä on yhteisyys, yhteistyö. Si no, no vamos a poder cambiar la sociedad, que está, francamente, es una sociedad, yo no quiero un calificativo muy grueso, pero despiadada, una sociedad donde el ser humano es lo que menos importa. Koska jos niin ei tehdä, niin sitten me ei pystytä muuttamaan tätä yhteiskuntaa, koska miten sitä kuvailisi, se on yhteiskunta, jossa niinku ihmisellä ei ole väliä tai merkitystä. En segundo lugar, es también muy importante el tema de los gobiernos. Tenemos que plantearnos que la izquierda, las personas como nosotros, tenemos que plantearnos seriamente estar en los gobiernos. Ja toinen teema on sitten siis hallitukset, että vasemmisto sellaiset ihmiset kuin meidän täytyisi ajatella, että voisimme olla osa hallituksia. Porque es cierto que tenemos que ocupar las calles son nuestras. Pero luego las políticas las hacen los gobiernos. Entonces hay que luchar fuerte, como en Grecia, como en Portugal, para intentar poder tener gobiernos progresistas. Koska on tietysti tärkeää, se on totta, pitää paikkansa, että tärkeää pitää, että kadut meillä, ne kuuluu meille. Mutta politiikkaa tehdään hallituksissa, ja niin kuin Portugalissa tai Kreikassa, niin on tärkeää, että siellä hallituksissa olisi edistyksellisiä voimia. No podemos ser esa izquierda divina que con su 5%, su 10%, su 4% se instala en la oposición y protesta por todo.
pero no soluciona los problemas. Eso se tiene que acabar. Ja semmoisen täytyy loppua, että ajatellaan, että no on joku tämmöinen vasemmisto, jolla on se 4–10% kannatusta ja se on sitten oppositiossa ja kovasti protestoi, mutta ei lähde itse ratkaisemaan ongelmia. Ya sé que es muy difícil, pero no lo tenemos que tomar como objetivo, cosa que hasta ahora no tengo yo claro si ese es un objetivo nuestro. Tiene que ser un objetivo. Ja mä tiedän, että se on vaikeaa, mutta se on kuitenkin se tavoite. Sen täytyy olla se meidän tavoite. Ja así sí que ayudaríamos al pueblo griego, siendo más, ayudaríamos bastante al pueblo griego. No estoy hablando del gobierno, estoy hablando del pueblo griego. Sí, sí que los ayudaríamos más. Ja sillä tavalla me pystyttäisiin myös paremmin auttamaan Kreikan kansaa. En nyt siis puhu hallituksesta, vaan Kreikan kansaa. Joo, la verdad es que... Soy más optimista que hace un año con respecto a un posible cambio en Europa. Täytyy sanoa, että jos vertaa mitä olin vuosi sitten, niin tällä hetkellä olen optimistisempi sen suhteen, että Euroopassa muutos olisi mahdollinen. Siendo perfectamente consciente del avance enorme de la extrema derecha. Vaikka olenkin tietysti täysin tietoinen siitä, että millä tavalla äärioikeisto on edennyt. Ya sabemos, países como Francia, ¿quién se podía imaginar hace 3-4 años que podía ser la extrema derecha la primera fuerza del país en unas elecciones en Francia? Koska jos ajattelee sellaistakin maata kuin Ranska, kuka olisi voinut kuvitella 3 tai 4 vuotta sitten, että sellaisessa maassa yhtäkkiä niin kuin ensin vahvin voimapolitiikassa on äärioikeisto? Y además la extrema derecha esa nos quita a nosotros los votos. Ja sitä voitti äärioikeisto vie ääniä meiltä. Porque están haciendo un discurso completamente de sketch publicitario y los trabajadores, las trabajadoras, los parados, las paradas lo compran, ese discurso. Koska se puhe, mitä sieltä tulee, on täysin tämmöistä mainosketsiä, mutta täydestä menee työntekijöihin, miehiin ja naisiin ja työttömiin miehiin ja naisiin. Enfrentando a parados contra trabajadores precarios, contra fijos, etc. Tuodaan semmoisia vastakkainasetteluja, että työttömät pätkätyöläisiä tai prekaareja vastaan, prekaaret saadaan vakituisessa työssä olevia vastaan. Y ese combate también lo tenemos que dar. Tenemos que hablar un lenguaje que la sociedad nos entienda. Mutta sekin on sitä meidän taistelua, että täytyy puhua kieltä, jota yhteiskunta ymmärtää. Es posible que no tengamos que hablar en la calle, por supuesto, de lucha de clases, pero tenemos que explicar lo que es eso. Pero no decir lucha de clases o palabras que la gente... Hay que bajarse a un lenguaje común, que la gente lo pueda entender. Eli pitää mennä puhumaan, jos ei mennä kadulle puhumaan suoraan luokkataistelusta, niin pitää käyttää semmoista kieltä ja semmoisia sanoja, joita ihmiset ymmärtää. Y es posible que dentro de un par de años, cuando me volváis a invitar a la fiesta y venga, pues todavía tengamos alguna noticia mala, pero que las buenas sean en mayor número que las malas. Muchas gracias. Ja voi olla, että parin vuoden päästä, kun te taas kutsutte minut tänne ja minä tulen tänne puhumaan, niin voi tietysti olla, että silloinkin on huonoja uutisia, mutta varmaan ne hyvien uutisten määrä kuitenkin ylittää huonoja uutisten määrä. Kiitos. Kiitos. Muchas gracias.